Hei! Terve katsojat, IT-studion katsojat. Ehkä vähän erilainen video. Tai tosi paljonkin erilainen video. Yleensä me tehdään elokuvia ja kaikkea muuta, mutta nyt tällä kertaa tämmönen lyhyt päivitysvideo. Eli tähän kanavaan mä halusin vaan mainita tässä, että meillä on uusi kanava, jonka nimi on DIY-Fin. Tai no, se ei ole uusi, mutta se on kanava, jonne me julkaistaan paljon aktiivisemmin, mitä ollaan julkaistu nyt tämän vuoden alusta lähtien, paljon aktiivisemmin lentosimulaattorirakennusvideoita. Ja me ollaan tänään täällä, tai minä olen täällä tänään, täällä lentosimulaattoria rakentamassa. Näette, että tämmöistä ollaan rakennettu. Ja sen mä haluan sanoa, että jos teitä yhtään kiinnostaa tämmöinen, niin käykää tilaamassa se kanava. Ja sitten mitä mä voisin sanoa IT Studiosin tästä kanavasta, niin meillä on elokuvia, minkä parissa me työskennellään, mutta ne on kaukana vielä julkaista. Yleensä me julkaistaan uutena vuotena, niin voi odottaa sitten seuraavaa julkaisua sitten sinne uudelle vuodelle. Niin jos sä haluat enemmän nähdä meitä hommissa, niin DIY-Fin on tietenkin se kanava, minne sun kannattaa mennä. Sinne me julkaistaan, tähän mennessä ollaan koko tämän vuosi julkaistu viikoittain yksi julkaisu tästä simulaattirakentamisesta, ja ollaan nyt tämmöisessä vaiheessa, niin voisi sanoa, että siellä näet meitä enemmän, ja sinne menee nyt lisääntyvissä määrin paljon enemmän meidän ajasta. Se kanava just tänään tai eilen sai 100 tilaajaa, joten se niin kuin motivoi meitä tosi paljon tekemään sinne materiaalia, niin käykää tilaamassa se kanava, ja me nähdään sitten täällä, kun seuraava elokuva on valmis. Ehkä vuoden päästä se, no viitinkö sanoa, saattaa olla Star Wars Han Solosta semmoinen kohtaus kuin Train Haste niin kuin uudelleen kuviteltuna. Katsotaan, jos se julkaistu on vaikka sitten uutena vuotena. Nähdään sitten, ja käykää tilaamassa itse DIY-Fin ja tällä katikanavassa tilaamassa vielä. Kiitos ja näkemiin!